Nico, you're going to be in my first vlog. How do you feel about it? I feel very great. I'm honored to be here. Hyvää huomenta täältä Kaliforniasta. Hyvä keli aamukävelyllä. Ei aset voisi olla paremmin. Tää on meikäläisen ensimmäinen kerta Kaliforniassa. En olisi osannut odottaa tällaista. Luonto on niin kaunista ja muutenkin kaikki. Tää on vaan ihan huikea mesta. Mä oon tosi iloinen tästä mahdollisuudesta, mitä mä taas kerran saan. Että saan kilpailla, saan matkustaa. Saan nauttia tästä kelistä, säästä, seurasta, kaikesta. Rättyä Niko kuvas meidän ensimmäistä päivää kautta ensimmäistä fripakierrosta. YouTuben puolelle löytyy nimellä Niko Rättyä YouTubesta, joten käy ottamassa sen haltuun. Tänään me mennään pelaamalla Miradan radalle. Ei mitään. Mä otan tämän aamukävelyn loppuun, vielä pitäis 25 minuuttia käppäillä. Ja sit otetaan teidät mukaan seuraamaan tätä päivää La Miradassa. Uudet korit. Täällä sitä ollaan. Hettunen, eikö mitään vittua? Onko ne oikeesti, anteeksi jos kirjallisuus vlogi, onko ne oikeesti uusinut korit? Näillä on uudet korit täällä! Herranjestas! Ei tämä ollut ihan sitä mitä ajattelin. Täällä sattaa vettä. Ei oo kivaa. Elikkä me todennäköisesti pelataan A-pönttöihin tänään, elikkä 180 jalkaa. Mitähän se tekee? Se on joku 60 metriä ehkä. Nätin näköistä. Ja mä opetin just sen Nikon puttaamaan. Osaaks Niko putata nyt vihdoin? Mitä vaan tuupata? Ja mitä yli kympistä? Korkeita lutkuja vaan. Just niin, näin. Sä ottaa nyt meikäläisen vlogi. Meikän James Conrad. Noniin. Eli... Niin. Mä otan mitä se pitäis tehdä. Mitäs tähän näin? Ylivakaa potteri pikku vasta tulee tohon korjaan. Se näyttää jo hyvältä. Ai niin, mun ohin zoomata. Äijä opetti mua zoomaamaan. Se on nostolla. No niin, hyvä. Lähetä toisen, niin harjoittelet zoomasta. No niin, mä harjoittelen zoomasta tässä. Tää on oppimisprosessi. Kyllä. Teidän pitää ymmärtää, että tää on oppimisprosessi meikäläiselle. Elikkä tässä näin opetellaan zoomaamaan tällä hetkellä. Kuvaa Loxleg. En kuvaa. No niin, heitä. Meni vähän se vettä linssiin, mutta ei se mitään. Heiti meikä lokki. Molemmat femmassa. Tää Sepo PA ykkösellä. Good throw. Nyt testataan uutta FX2 500 muovilla. Pitäis olla aika ylivakaa kiekko, niin heitä ihan mini antsaa. Sitten pitää suoristaa ja vielä feidata kivasti loppuun. I said Prodigy FX2 was slightly unhyzer on the start. It will flex out a little. Completes the throw, nice, it's flexing back, very overstable disc. Oh, nails it, ace run. Väinö Mäkelä, ladies and gentlemen, just throw a ace run there. Almost hit it with Prodigy FX2, very overstable fairway driver. Oli tosiaan ihan ensimmäinen heitto FX2:lla. Tuntui yllättävän hyvältä. Yllättävän ylivakaa, siis paljon ylivakaampi mitä mun H1V2 750 muovilla. Heti ensimmäisen heiton perusteella kyllä voin sanoa, että jää bagi. Tulee olemaan bagissa varmasti koko kauden. Nelosväylä. 300 jalkaa. Ihan pillisuora. Mikä meidän tilannekatsaus? Mä oon yksi alle. Yksi alle. Meikä on. Mä oon paaris.
Räpää on. Räpää. Näin siinä käykö runa? Näin siinä on, kun alkaa puhumaan isoja. Kyllä. Ai vähän taittu liikaa. No, siinä putti. Joo, tuuli vähän päin. Mitä se heittää? PA4:lla. Niin. PA4. Näyttää aivan PA4:lta. Jussi luulee, että meikä heittänyt tuota ihan mitään. Jussi pitäis tietää asioita enemmän. Ei heittää PA4:lla. Jussi tietää kaiken. Mä olin Jussin kanssa saunassa. Otapa, kato mulle ihan oikein. Joo, ole hyvä. Moikka. Heippa. Milliansoni. Joo, se vähän kuoli liikaa. Joo. Mä lähetän siitä kovempaa. Ei huono haittu kuitenkaan. Mennään vähän liikaa. Liian sisästä. Ei tullu alas. Vai tuliko? Jos tuli, niin se tuli tohon puitten taakse. Siinä oli hyvä linja. Kyllä. Tämä grippari. Tämä grippari. Oi, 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 oi! Ja sieltä se tuli. Tuonne vaan. Just näin. Team Power Grip, bicycle team. Hänet otetaan Team Power Gripin ensi kaudella. Se on 110. 110 metriä. Nyt tulee vähän sen... 320. Häh? 320. On vai? On, se on toi B. No joka tapauksessa, vähän vasemmat oikealle. Any case. Little left to the right. Yes. Ja haluan heittää pienes hysses. Small hyzer. Vähän suoralla kiekolla. Straight disc. Kohti pönttöjä, se on siellä. Towards the basket and it's in. Se on hieno, että on translaattori tässä vieressä. It's good that I have translator here. Translator. On muuten hyvä, just tosta oksia alta. Pitääkin. Se meni ehkä... Mä luulen, että tuo on hyvä. Se on joko 15 mennyt alas sen rinteitä. Se lähti vähän liikaa hysseen. Mä oon lähti se vähän niinku pienemmäs hyssissä vasemmalle. Enemmän korjaa kohe. More hyzer, more left. Yes. So Nike home. I'm going to learn from your mistakes and take my overstable MD4. Niko aikoo opetella minun virheestä ottaa ylivakaa MD4. Mieluummin tänne vasemmalle puolelle. Kyllä, kyllä. Hyvä Niko. Kiitos, olen oppinut. Tän Mirada Leiskan vaikein väylä. Paljon tää on? 100? 120. 120 alamäkeä, tosi matala gäppi, mihinkä pitäisi osua. Hyvän näköinen. Eikö, Amina heittää F2:lla. F2. Vähän tosta puusta, mikä on keskellä väylää, siinä vähän vasemmalle puolelle. Middle of the fairway. Et mä saisin vaan niinku jonkin sortin runin korjaa. I'm gonna run that gap hard with my fairway driver. Oon mä täällä. Ei, nappas johonkin. No, nice result anyways, you have a putt. Mulla on nyt tällä hetkellä runi korjaa kohen, niin. En mä tiedä, mutta me otetaan nyt CTP-kilpailu ja
häviäjä maksaa voittajalle smoothien tänään. Alright. Terveellinen smoothie. Kyllä. Ei mitään jäätelöä. Ei jäätelöä. Herkkusuus. Niko aloittaa. Minkäs näköinen väylä meillä on? Meillä on ihan aukeella joku 100... Mitä tää on? 200 metriä. 200 metrin rykäsy. Siihen jäi varmaan joku kymppi, ainakin. Tämä lähellä, kun tämä on sen verran lyhyt. Okei. Okay. 9. Alrighty. Fox. FX2. Let's go. Ihan piikillä mennä. Mihinkä se lähti? No niinhän sä kyllä sanoit, että piikillä mennään. Aika pitkälti saa smoothieita ostaa tuolla. Onneks sulla on rahaa? On tuo varmaan lähimpänä noista. On se varmaan joo. Kuka on lähimpänä? No. Mitä veikkaatte? Väinö on lähimpänä. Joo, kyllä se Väinö taitaa olla. Elikkä se on sitten Sepo ja Niko välinen kamppailu, että kuka on maksupojan roolissa. Hanhia. Eläintarha. Tuo poika maksaa smoothien meikäpojalle. Tuo. Mäkin heitän mitalle. Niko ja Seppo on nyt tasoissa. Tässä on kolme väylää. Aivan muuta. Hei, tulos katsaus. Yksi alle meikä. Mä oon 5. Joo. Ei huono. Sepon putti. Yhden strokein etu. Lyöntiasema. Kyllä. Tärkeä! Eli tärkeä. Kato, sekin jäi. Viimeinen väylä. Meidän pieni skaba on tulos päätökseen. Meikä 6 alle, Niko. 1. Alle. Joo. Seppo 2. No ne, ei mitään. Koska nyt lykkyy pytty. Niko. No. No, kivet. Hyvä. Tsemppiä vikalle väylälle. Jengi tää kahtoo. Alright, kori on. Hyppääpä vielä kerran, niin näkyy jengiltä hyppäät. Tuo on se atleetti. Tossa välissä ton paalu alla. Voiko olla tarpeeksi sitten? Vähän vasemmalla, eikö oo? Mä tiedän. Siis yläpantahan näkyy tuolla. Mut se voi olla kyllä lyhyt oikeesti. Mä oon haastanut yksin, mutta pora vois onkin tiukka sydäntä. Se on hyvä haasta. Mä olen tuo aika lähellä. Me ollaan aika lähekkäin. Hyvä. Mitä? Niin huonoja. Yhden ero. Niko on säkitettävä tasuri. Kyllä. Se menee sentteriin silloin kun tarvii. Ja Sepon pitää laittaa pönttö, jos haluaa single kakkosia. Se on siellä. Näyttää kyllä, tuossa oli kymppi tuosta.
Hienoa. Onneksi olkoon kaikille osallistujille. Kiitos. Se oli siinä. Kiesi pulkas. Kyllä, kiitos. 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 Mahtavaa. Lopputulokset 3-2. Mulla on itse vielä putit jäljellä. Tai siis putti. Vielä. Niin jo. Voi päästä tasoihin vähän. Niin voi olla, puttiralli. Jos olet tasamallis kuin minä ja Seppo. Meikäläisellä on, mitähän mulla olisi, 6-7 metriä ylimielisesti bagiselässä. Ja vasemmalla kädellä. Katsotaan. Tosta noin ja... Siellä. Ehkä meikäläinen 6 alle. Olisiko ollut 2-1 alle? Vai 3-2? Ei mitään. Eka kiesi La Miradaa takana. Tosi kaunis paikka, aivan uskomaton miljöö. Miljöö oli aivan loistava. Hieno. On ollut seurakin kyllä aika loistava. Seurakin on ollut hyvä. Oikeesti. Kaikki hyvin. Seura on hyvä ja hieno olla täällä. Miradassa. La Miradassa. Ylipäätänsä Kaliforniassa. Jatketaan. Hei, kiitoksia kun katsoit video. Loistavan hänen noinkin monta katsojaa siellä. Rudun toisella puolella, ketä kiinnostaa seurata. Mun ja Nikon ja Sepon matkaa täällä Jenkeissä, Yhdysvalloissa. Yritetään pitää tätä aktiivisena tää touhuun ja että saadaan tuotettua mahdollisimman paljon teille materiaalia. Ja että te pääsette näkemään, että minkälaista tulee olemaan tää meidän elämä täällä Jenkeissä. Ja heittäkää ihmeessä kommenttiboksiin, että mitä haluatte nähdä täältä, onko se vaan pelkästään sitä kierrosvideota vai ihan niinku semmosia päiviä, kun me ei oikeastaan edes käydäkään heittämässä, että kommentoikaa ihmeessä alas ja tässä oli meikäläisen ensimmäinen vlogi. Toivottavasti tykkäsitte ja nähdään seuraavassa videossa. Moro!